Maakunnanralli on varmasti Mikkelissä talven suurin tapahtuma. Se on nyt jo todistettu sillä tavalla, että meidät noterataan merkittäväksi tapahtumatuottajaksi tällä alueella. Meidän tapahtumaa arvostetaan. 2 vuotta sitten saatiin parhaan SM-rallin palkinto. Ja kyllä se arvostus välillisesti ja totta kai euromääräisestikin se on iso, mitä tälle alueelle jää euroja viikonloppuna, niin sitä kautta meidän arvostus nousee, koska me tuodaan nämä kilpailijat tänne ja tämä tapahtuma itsessään on todella massiivinen tapahtuma. Noudattakaa järjestyksenvalvojien ohjeita, lukekaa ohjeet ja noudattakaa niitä, koska se on kaikkeen edun mukaista. Ja käyttäytykää niin kuin tuolla rallireitillä pitää käyttäytyä. Nauttikaa buffeteista, kirisevät rallimakkarat ja kahvit siellä ja nauttikaa oikein niin kuin suomalaista autourheilun huipputuotteesta siellä penkanlaidalla, että iloista ralliviikonloppua kaikille. Tämän kilpailunhan voi voittaa kuka vaan. Ei Juha Salo ja näet kun tässä on varmaan tässä ladissa huollossa, niin täältä voi Nikko, Jussi Tiippana ja nuoret kaverit, ne on kovia ajajia. Muutama vuoden päästä ja sitä vauhtia hän hakee myös täältä tuonne seuraavaksi lähtölavalle. Rallin 8-kertainen suomimestari Juha Salo. Kummururallin jälkeen vielä pisteitä. Onks tiet hyvät kunnat? Minä kyllä oli olla yllättävän hyvät kunnat. Täällä on onnistunut talviasta, millä tuo etelästä on täällä on hyvä. Jussi Tiippana Henri Arpiaisen kanssa meidän 2 vuotta on tehnyt erityisen räikuvat aplodit kotikilpailuun, millä eroa tärkein 10 sekuntia. Mikkelissä on aina ollut perinteisesti erittäin hyvin järjestetty ralli. Siitä terveistä. Pitkästä aikaa pääsee ralliin ja pääsee Mikkeliin tähän hakemaan.